Eva Fehr, pitkäaikainen valmentaja, antaa vielä viimeiset opastukset. Kahdesti Sara on ollut EM-kisoissa kakkonen, niin tammikuussa 2007 kuin 2008kin. Ja nyt hän hyökkää sitten kilpailun kärkinaisen Karoliina Kostnerin ja muiden mitalistien kimppuun noin kuvainnollisesti. Maierilla oli Kostnerin nähden 5 pisteen etumatka lyhytohjelman jälkeen. Herkullinen tilanne. Avaimet kädessään tuoda omissa kotikisoissa tuo kirkkain mitali. Hänellä on mahdollisuus hänellä siihen. Hänellä on ilman muuta mahdollisuus. Ja todella viimeisenä luistelijana tuo meille jännityksen viimeisetkin hetket tähän kilpailuun. Mutta tuo mitali tai voitto vaatisi kyllä täydellisen onnistumisen. Ja sellainen vielä puuttuu tästä viimeisestä kuumasta ryhmästä. Maier aloittaa Lutzilla. Kolmoislutz kaksoistuutti varmaankin varmemmin. Hän on erittäin hyvä kilpailija. Ja kolmoislippi kaksoistuutti. Mahtava alku Sara Maierilta tänään. Sitten toinen Lutz, hyvin ratkaiseva tässä kokonaisuudessa. Ja kyllä näyttää siltä, että Sara Maier etenee vapautuneesti omassa vapaa-ohjelmassaan kohti sitä päätavoitetta, jonka hän on näihin kotikisoihin asettanut. Upea salkkoilu kolmois vielä tuohon perään. Ei virheitä. Tulo tähän salkkoviin hyvin askelin. Hän etenee. Ja vaikka tuo toinen hyppy jäi yksöiseksi, niin se ei nyt enää tässä haittaa.
taisteluistelun naisten Euroopan mestaruudesta sai kyllä arvoisensa päätöksen, näin täytyy sanoa. Onnistuneella suorituksella on upea päättää tämä kilpailu. Sarah Maier, kaksinkertainen EM2, taitaa tänään olla ykkönen. Vaikka tätä hetkeä odotettiin Suomeen ja Kiira Korvelle ja on tyytyminen toiseen tulokseen, niin ei voi välttyä liikuttumasta näistä hetkistä, jotka nyt ovat juuri tässä käsillä, kun todellakin lähes täysi halli seisten osoittaa suosiotaan kestosuosikilleen Sveitsin ykköstähdelle Sarah Maierille, joka on todellakin täyttänyt kaikkien toiveet tänään. Hieno liikuttava hetki. Stefan Lambiel, Sveitsin miesedustaja, viime vuosina kaksinkertainen maailmanmestari, seurasi myös liikuttuneena totta kai valmentaja Eva Fehr. Ja 15 000 katsojaa täällä Bernin areenassa paikan päällä. En näe, että tässä nyt olisi kahta sanaa. Ei ole nokan koputtamista. 110 pinnaa riittää Euroopan mestaruuteen. Se on paljon, mutta Maier on urallaan pystynyt parempaankin. Joten todennäköisesti hän nousee ykköspallille. Ja minusta se on, näin sen pitääkin olla. Hän on ainut luistelija tässä kuumassa ryhmässä, joka pystyi tänään luistelemaan tasollaan. Luisteli upeasti, lähti hyvistä asemista kolmantena. Kyllä tuollainen suoritus kovassa paikassa kotiyleisön edessä pitääkin palkita. Tämä oli hieno suoritus häneltä, aivan valtavan liikuttava hetki tämä loppuhuipennus, ja sanoisin, että tällainen on oiva urheilukilpailu, näin se pitää mennä. Kaikki saavat osansa tässä juuri sen mukaan, mitä ovat tehneet. Ja katsokaa Maierin tätä tunnelatauksen purkautumista. Urheilu on täynnä suuria tunteita, eikä näitä voi käsikirjoittaa. Nämä syntyvät hetkessä. Juuri näin. Ja nyt on se hetki. Huikea. 110 pinnaa, ja hän on Euroopan mestari ensimmäistä kertaa urallaan. Tultuaan takaisin pahojen vammojen, selkävamman, nilkkavamman jälkeen. Ja tulee, ei selvästi, niukasti, mutta kuitenkin se riittää. Se riittää Euroopan mestaruuteen. Karolina Kostner on vapaa-ohjelman ykkönen, mutta yhteispisteissä hän on kakkonen. Ja näin ollen Sarah Maier, joka ei ole itse uskoa tätä todeksi, pääsee ikään kuin jatkoajalla jo kertaalleen uransa lopetettuaan juhlimaan Euroopan mestaruutta. Kaksi EM-hopeaa saa nyt sitten seuraksi Euroopan mestaruuden. Karolina Kostner, kolminkertainen mestari, on tänään kakkonen. Ja Kiira Korpi ottaa uransa toisen Euroopan mestaruuskisojen pronssimitalin. Me toivoimme ja odotimme kovasti enemmän, se on ilman muuta selvää. Mutta mitali on aina mitali, sekin pitää muistaa. Ollaan siihen tyytyväisiä ja ollaan iloisia myös Julia Turkkilan komeasta debyytistä Euroopan mestaruuskisojen tasolla. Julia tänään 15. Kyllä täytyy sanoa Kiiran komean uran matkalla uran varrella on ollut hetkiä, jolloin tuo mitali olisi voinut jo tulla, joten kyllä Kiira tuon mitalin tänään luisteli itselleen ilman muuta tässä kovassa kilpailussa. Erittäin jännittävä kokonaisuus, huikea draama, tätä taitoluistelu on parhaimmillaan ja näin pitää olla. Ihana urheilumuoto, jossa saa itkeä ja nauraa vuorotellen.